Tässä tulee omenahilloa näistä omenoista. On oikein punikkeja. Punikki Tampereella tehdään punaisista omenoista hilloa. Vielä kun tehdään punikismistakin hilloa, kuten Lenin museon reliefin 1996. Poisti sen vapaussodan aattoyönä tammikuussa 29 sunnuntai-aamuna ja tuhottuna vein sitten Marskin syntymäpäivä lahjaksi 4.6.96 hakaristillä ja vapaudenristillä koristeltuna. Ja tässä muutama muukin vähän vaaleampi, että kaikki ei ole punikkiomenoita, mutta tervetuloa samalla lailla kuin nämä omenat tähän tiskialtaaseen, niin kuntavaaliehdokas listalle, jossa kerätään 100 nimeä. Se on maksimi, mitä voi sekä puolueet että yhteislistat asettaa. Ja ne ollaan yhteyksissä ei punikkeja, vaan isänmaan asialla. Seppo Lehto kutsuu teitä yhteislistalle osaksi tätä kaikkeutta. Kerätään isänmaallisten äänisaldo, aivan kuten nämä omenat tähän tiskialtaaseen, ja vastustetaan erilaista ryssäläisyyttä keskuudessamme. Se on moro. vapaussoturi@gmail.com yhteystiedot, ja tähän liikerataan niin ei kusta silmää, vaan tästähän tulee 3/6, kun näin liikuttaa, niin kuin paholaisen luku. Eli paholainen pois keskuudestamme, eli erilainen moskovitsien ryssäläisten toiminta ja rahoitus pois Suomesta.